Suomen pelastusalan keskusjärjestö tekee töitä arjen ja asumisen turvallisuuden varmistamiseksi myös erityisryhmien osalta. Ollaan kiinnostuneita ikääntyneiden, muistisairaiden, omaishoitoperheiden ja muun muassa vammaisten henkilöiden arjen ja asumisen turvallisuudesta. Osallistava turvallisuus erityisryhmille hankkeessa on tuotettu työkaluja, joiden avulla pystytään tuomaan arkeen turvallisuutta. Joulu on erityisesti turvallisuuden ja välittämisen aikaa. Silloin voidaan lähteä vaikka paloturvallisuudesta, kynttilöiden turvallisuudesta ja läheisen kodin turvallisuuden varmistamisesta.